Mitä kyttäät siinä? Mitä kyttäät? Satana hullu! Satana hullu, mä vedän sun turpaa, satana! Mitä sä kyttä siinä? Satana hullu! Satana hullu, mä vedän sun turpaa! Mä poika perkele! Tuu tappelemaan! Päästä paska! Ota vittu paska! Perkele! Anna tulla! Anna tulla! Vitu rääpäle! Varsinainen Tarsoni, satana! Lyö! Yritän nyt edes. Mä rakalan riuhuran näitä alla. Anna tulla, saatana. Anna tulla. No, lyö. Varsinainen täysin, saatana. Nyt tapellaan, saatana. Tapellaan. Anna tulla.